Tervetuloa Indres TV:n pariin. Aspo perui viime kuussa tulosohjeistuksensa, mutta yhtiö antoi eilen uuden liikevoitto-ohjeistuksen nyt kuluvalle vuodelle. Käydään tätä läpi tarkemmin yhdessä analyytikko Olli Vilpon kanssa. Moikka Olli. Moikka. No nyt sodan aiheuttamassa poikkeustilanteessa on edelleen tosi paljon epävarmuutta, mutta tästä huolimatta Aspo kuitenkin antoi uuden ohjeistuksen. Niin miten tilanne on muuttunut nyt verrattuna siihen, kun Aspo perui tämän ohjeistuksen aiemmin? Joo, varmaankin he on niin kuin alkanut ymmärtää, että miten tämä sota vaikuttaa liiketoimintoihin. Et pari viikkoa sitten he kertoivat, että Ukrainassa on tuhoutunut pari varastoa Telkolta ja Leipurilta, ja että se Ukrainan liiketoiminta niin kuin aika seis tällä hetkellä. Ja sitten yhtiö on paljon miettinyt just sitä, että miten sitä Venäjän liiketoimintaa nyt niin kuin sopeutetaan tähän tilanteeseen. Ja tällä hetkellä ilmeisesti niin kuin Telkolta myydään vaan varastosta sitä tavaraa, mitä sinne on kertynyt, ja ei niin kuin viedä lännestä enää sitten lisää sinne. Ja Leipurilla myöskin on niin kuin vetäydytty jostain regioneista, ja et tehdään silleen tosi supistettua liiketoimintaa siellä. Ja tuossa kun kuuntelin Aspon hallituksen PJ:n puhetta tuossa yhtiökokouksessa, niin hän sanoi, että sitä arvioidaan koko ajan sitä, mitä siellä Venäjällä tehdään, mutta ettei haluta mitenkään etupainotteisesti ilmoittaa, että siitä voi tulla sitten ongelmia niin kuin paikallisen niin kuin toimijoiden ja sen lainsäädännön kanssa, että siellä on ollut paljon painostusta niin kuin paikallisilta viranomaisilta sitten, että jos ilmoittaa, että vetäytyy, ja että katsotaan ihan rauhassa, miten se menee, mutta että nyt se kuitenkin tässä jakelutoiminnassa, niin lähinnä se pääoma, mitä sinne on sitoutunut, on ollut niitä varastoja ja niitä myyntisaamisia, niin Aspo tässä kohtaa alaskirjas 6 miljoonaa tai Q1:llä alaskirjaa, ja se sisältää ne tuhoutuneet varastot ja sitten vähän myyntisaamisia, niin sen verran niin kuin suoria tappioita siellä on tullut. Ja sitten jos miettii sitä ohjeistusta, mikä annettiin siinä tilinpäätöksen aikaa, niin se oli se, että liikevoitto on 42 miljoonaa suunnilleen, niin nyt sitä ohjeistushaarukkaa sitten reivattiin alas siihen 27-34 miljoonaan, niin tämä erotus on aika pitkälti sitten niitä idän operaatioita, mitä siitä on leikattu pois siitä ohjeistuksesta sitten. No mitä vaikutuksia sitten tällä Aspo-ohjeistuksella oli meidän ennusteisiin? No me oltiin jo laskettu jo pari kertaa niitä meidän ennusteita, kun näytti siltä, että tämä kriisi pahenee koko ajan. Ja nyt me sitten laskettiin niitä vielä hiukkasen alaspäin, että meidän ennuste oli jotain 33 miljoonaa, ja laskettiin nyt siihen ohjeistushaarukan keskikohdalle. Mutta et se oli tosi hyvä, että Aspo antoi tämän ohjeistuksen, koska meilläkin se näkyvyys nyt parani paljon. Et oli kuitenkin pelkoja myös siitä, että romahtaisiko se tulostaso vielä enemmän, niin ei voitu oikein nojata tuohon meidän edelliseen ennusteeseen. Nyt pystytään nojaan paremmin tähän ohjeistukseen. Ja sinänsä se oli aika neutraali uutinen, vaikkakin meidän ennusteet laski, mutta se näkyvyys parani. No sodan myötä Venäjällä operoivien yritysten noi tuottovaatimukset on noussut tosi paljon, niin miltä Aspon osakkeen arvostustaso tällä hetkellä oikein tuntuu? No se Aspon osakkeen arvostus on nyt P10, että se on sinänsä ihan edullinen, mutta tosiaan niin kuin sanoit, niin ne tuottovaatimukset on noussut näissä Venäjä-yhtiöissä, ja me ei nähdä, että se arvostus tästä nousisi niin kuin ennen kuin yhtiö pääsee taas siihen kannattavaan kasvuun kiinni, ja sitä ei ole nyt näköpiirissä ainakaan tänä vuonna. Ja tosiaan sitten kun se tulos on pitkälti nyt sen ESL:n varassa, joka ei ole kärsinyt tästä Venäjä-riippuvuudesta toisin kuin Telko ja Leipurin, niin vaikka se ESL tekee tosi hyvää kassavirtaa nyt ja se on verovapaata, niin kuitenkin kun katsoo noiden verkkivarustamoiden arvostuksia, niin ei niillä yli P10 millekään oikeastaan hyväksytä. Että se kertoo siitä, että ollaan kuitenkin aika syklin tässä huippuvaiheessa, ja
ja varsinkin just näitä talousennusteita on laskettunut viime aikoina just tämän Ukrainan sodan takia, että se vaikuttaa sitten välillisesti varmaan myös ESL:äänkin, ja että se P10 on sinänsä aika neutraali arvostus tällä hetkellä, koska se epävarmuus on korkeata ja samalla ollaan todennäköisesti niin kuin syklin huipulla. No jos sitten vielä tähän loppuun mietitään Aspoa sijoituskohteena, niin mihin sijoittajan kannattaisi erityisesti sun mielestä kiinnittää huomiota tässä kohtaa? No sellainen positiivinen skenaario olisi, että tämä sota loppuisi ja sitten ehkä voitaisiin palata niin kuin Venäjällä niin kuin telko- ja leipurin osalta ainakin osittain normaaliin, mutta sitä ei ole tosiaan näköpiirissä. Tuntuu, että tämä kriisi menee vaan pahempaan suuntaan koko ajan. Mutta se on sellainen yksi, että se voisi olla positiivinen skenaario. Et nyt meidän ennusteet maalaa sellaista kuvaa, että se idän liikevoitto on nollassa lähivuodet ja Aspo lähtee rakentamaan sitä liiketoimintaa lännessä ja panostaa siihen. Mutta leipurilla on tosi vaikea saada sitä kasvua just lännestä, että se itä oli se kasvuajuri ja telkollakin. Se kasvu lännessä perustuu enemmän just tähän yritysostoihin ja tähän sarjayhdistelijäprofiiliin, että se on yksi sellainen, mitä kannattaa tarkkailla, että miten telko pystyy nyt jatkaan tätä sarjayhdistelijästrategian toteuttamista. Ainakin Aspon toimitusjohtaja sanoi, että vielä pidetään tästä compounder-strategiasta kuitenkin kiinni, että siitä ei ole luovuttu, mutta että katsotaan, että hidastaako se sitä compounder-strategian toteuttamista, koska se fokus on ihan varmasti hallituksessa nyt siellä idässä. Ja ESL:n kohdalla pitää seurata tarkkaan sitä, että miten tuo rahtimarkkina kehittyy ja että kuinka kauan tämä vahva sykli kestää. Että nythän ESL tekee tosi hyvää tulosta ja sillä pystytään kyllä maksamaan näitä Aspon niin kuin hyvää osinkotuottoa. Mutta et sitten jos se ESL-rahtimarkkina alkaa yskähtelemään, niin se tulostaso kyllä laskee. Kiitos Olli kaikista näistä kommenteista. Ei muuta kuin lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.